Onneli ja Annelin talolla on aika hiljaista. Liekö tytöt lähteneet joulun viettoon? Yksinäinen suuri kuusi siinä töröttää ja odottaa asujia palaavaksi. Hieno on Onneli ja Annelin talo. Täällä on kuvattu Onneli ja Anneli elokuvat täällä Kappelin puistossa. Jouluinen päivä täällä Loviisassa. Aurinkoa ei näy missään. Hiljaista on, mutta toivotetaan hyvää joulua kaikille.